Hyvää joulupäivää, hyvät katselijat ja kuuntelijat. CERNin tutkimuslaitoksessa on pystytty tutkimaan antivetyä. Eli tällainen antivety on siis olemassa. Ja tällä on ollut siis varsin suuri merkitys maailmankaikkeuden synnyssä ja historiassa. Ja tämä on sellainen hyvin läpimurtava tutkimus, tämä antiaineen etsiminen yleensäkin, niin se siinä tahtoo heittää nämä fysiikan lait välillä häränpyllyä. Mutta tämä artikkeli on kotoisin Tieteen Kuva-lehdestä, eli siinä on lisätietoja. Eipä muuta.